Ylimmäiskerroksia virkatessa hyvin yleisesti kerrokset aloitetaan kolmella ketjusilmukalla tai kahdella. Tässä mä oon tehnyt niin, että on se ensimmäinenkin silmukka on pylväs tavallaan. Joten tehdään tässä nyt se, että aloitetaan kerros suoraan pylväällä. Käännän työn ensin ja sitten venytetään sitä koukulla olevaa silmukkaa sen verran, että se on samankorkuinen kuin rivin muutenkin, eli tämän korkuinen avistuksen verran ehkä enemmän. Sitten painetaan yhdellä sormella niin, että se lanka pysyy paikallaan siinä koukulla, eli tästä näin. Sitten kiepautetaan tätä kautta koukku ympäri ja otetaan lanka, kuten ihan niin kuin muutenkin pylväissä. Ja muuten käytännössä sitten virkataan ihan tavallinen pylväs. Sitten toisen kerran ja nyt näistä molemmista läpi. No, se voi olla hiukan hankala, että sen saa, ettei se karkaa se langankierto siitä. Eli tässä on nyt tämän pylvään näköinen. Ja sitten jatketaan sitä kerrosta ihan normaalisti. Ja toimii ihan samalla tavalla, jos meillä onkin pyöreä kappale siinä. Eli mulla on nyt yksi kerros tuossa lopussa, niin ensin mä laitan tähän piilosilmukan, suljen sen kerroksen. Ja sitten aloitan sen uuden kerroksen ihan samoin kuin äsken. Eli ensin venytän sitä silmukkaa, pidän siitä silmukasta kiinni, käännän sen koukun sieltä, haen langan ja vedän sen ensin ton alta ja sitten molempien alta. Näin. Sitten jatkan kerrosta. Ja niin edespäin. Tuosta äskeisestä kappaleesta vielä se, että tässähän on myöskin tämä kerroksen aloitus tehty ilman ketjusilmukoita suoraan kiinteillä silmukoilla. Et jos tämä tekniikka on vieras, niin mä laitan tähän nyt linkin siihen videoon, jossa se esitellään.